Mennään niihin kohtaamisen kulmakiviin seuraavaksi. Ne on tässä meillä nyt koottuna. Nämä on, vähän vaihtelee tilanteen mukaan. Tänään valittiin tällainen, mutta yleisesti ottaen ne on aika samat. Nämä on sellaiset kulmakivet, mitä me kannetaan omissa takataskuissamme aina ja ajatellaan, että olipa se kohtaaminen mitä tahansa, olipa se vaikka työllisyyspalveluiden asiantuntija, joka kohtaa työnhakija-asiakkaan, tai olipa se esimies, joka kohtaa alaisen, tai äiti, joka kohtaa teinin, tai opettaja, joka kohtaa oppilaan, niin näillä pääsee aika pitkälle, jos näitä pysähtyy ottamaan mukaan siihen kohtaamistilanteeseen. Käydään läpi nämä tuolta ihan joka kirjain erikseen. Tuo K voisi olla kiinnostunut tai kuuntele. Molemmat on yhtä hyviä. Ja se on merkityksellistä, se on kuunnella eikä kuulla. Siinä on iso ero. Ja just se, että vaikka mulla olisi kiireinen päivä, tai sanotaanko käytetään mieluummin asiaa, että on paljon töitä, niin mä voin kuitenkin siinä hetkessä vaikuttaa kiireettömältä. Eli mitä mä voin karsia ne häiriötekijät pois, että sieltä ei kuulu meteliä, ääntä, keskeytyksiä, vaan että miten mä voin osoittaa siinä, että hei, sä oot niin kuin ainutkertainen tyyppi ja tämä hetki on meille semmoinen ainutkertainen hetki. Miten mä voin osoittaa sen, että mä voin kuunnella ja mä oon kiinnostunut. Miten se näkyy mun katseessa, miten se näkyy mun kehon kielessä, miten se näkyy mun sanottamisessa. Ja silloin kun toinen ihminen saa sen tunteen, että hei, toi on oikeasti kiinnostunut minusta. Ja mä oon aivan varma siitä, että te kaikki, jotka siellä olette kuulolla, niin teilläkin on sellaisia kokemuksia, että te olette saaneet sellaisen kokemuksen jossain hetkessä, että joku on aidosti ollut sinusta kiinnostunut. Se voi olla vaikka sun kampaaja, joka kyselee asioita, tai se voi olla sun lääkäri, joka sanoo, että hei, nyt me lähdetään kuntoon tämä asia. Kerropa nyt ihan, mistä on kysymys. Ja se tuntuu ihan mahtavalle. Ja silloin kun me koetaan, että siinä on semmoista tervettä uteliaisuutta, niin se on hedelmällinen alusta sille kohtaamiselle. Ja sitten se, että kun toinen alkaa kertoa, niin mä voin aina sitten varmistaa, että ymmärsinkö mä nyt oikein? Tarkoititko sä tätä? Eli me ei lähdetä kiirehtimään ja olettamaan sitä asiaa. Että no se ei nyt, se tulee varmaan tällä ja tällä asialla nyt tähän näin. Ja no sitä se varmaan tarkoittaa. Silloin meillä on riski mennä pieleen. Ja se itse ohjaamisen ydin ja se keskustelun ydin ja se toimijuuden vahvistaminen, niin sitä ei voi tapahtua silloin. Vaan näillä me osoitetaan näillä kysymyksillä, että mä aidosti kuuntelen sinua. Joo, ja tuo uteliaisuus toista ihmistä kohtaan, niin se on sellainen, mikä joillakin on ihan luontaisesti, ja saattaa olla, että olette hankkiutuneetkin sellaiseen työhön, jossa saatte hyödyntää sitä. Sitä voi myös ruokkia, että mäkin päätän etukäteen, että mua kiinnostaa tämä, mua oikeasti kutkuttaa ja kiinnostaa tämä mun seuraava asiakas, että mistä hän tulee ja mitä hänellä on mielessä. No sitten myös tämä vaiti oleminen, että annetaan tilaa asiakkaan avautua siitä tilanteesta ja jos vaan malttaisi olla hoputtamatta ja keskeyttämättä ja työntämättä uusia kysymyksiä siinä kohtaa, kun huomaa, että nyt sieltä on tulossa jotain. Kaikki ei ole saman rytmisiä vaikkapa sinun kiireisen päivärytmin kanssa, että siellä saattaa asiakas pohtia sitä sinun edellistä kysymystä. Ja sekin on sitä kuuntelemisen taitoa, että kykenee kuuntelemaan asiakkaan tarinaa niin, että antaa hänelle myös tilaa. Ja se voi olla joskus vähän haastavaa, että kun itsellä saattaa olla semmoinen sykkivä kiireen tuntu omassa kehossa ja mielessä ja tekemättömistä asioista, mutta että malttaa, tekee turvallisesti tilaa niille oivalluksille. Ja meillä asiantuntijoilla on joskus vähän taipumus siihen, että me lähdetään niin kuin pelkäämään sitä hiljaisuutta ja lähdetään täyttämään sitä tyhjää ilmatilaa ja vähän tuputtamaan ehkä vastauksia.
Mutta siinä kohtaa, kun me luotettaisiin niinku siihen, että hei, että toi asiakas on kyllä viisain henkilö tässä omasta elämästään tässä huoneessa. Hänhän on oman elämänsä asiantuntija. Ja tämä on se iso juttu, mikä on niinku syytä niinku ottaa itselle sinne omaan työkaluun. Se ajatus, että tuossa on asiakas, joka on oman elämänsä asiantuntija. Ja sanottaa se myös. Ja voin vakuuttaa, että aina se ei näy päälle päin. Että mullakin on lukuisia kertoja ollut sellaisia kohtaamisia, että siihen on rojahtanut mun eteen nuori musta huppari päällä ja vetänyt hupun silmille ja maannut siinä pöydän päällä sen yhteisen kohtaamisen ajan sanomatta sanaakaan. Mutta mä oon silti tehnyt sen valinnan ja mä oon niinku siis kohdannut häntä niin, että hän on oman elämänsä asiantuntija. Se ei välttämättä näy siinä hetkessä, mutta hän kasvaa kohti sitä oman elämän asiantuntijuutta. Ja se on mun tehtäväni vakuuttaa hänelle. No sitten tästä orientoitumisesta me onkin puhuttu jo jonkun verran, mutta se on sitten nimenomaan sitä itsensä valmentamista läsnäoloon. Silloin kun olet positiivisesti orientoitunut, niin todennäköisesti se kohtaamistapahtuma on jossakin määrin positiivisesti virittynyt. Ja tämä on jotenkin semmoinen ihan lempilause tämä, että millaisen asenteen sinä valitset kohtaamiseen. Joskus tulee sellaisiakin asiakkaita vastaanotolle, jotka sanoo vaikka, että mä oon kyllä niin kuin ihan varmasti sun epätoivoisin tai hankalin asiakas. Ja siihen niin kuin aina tekee mieli sanoa, että ei ole vielä sellaista tullut vastaan, että omassa ajatusmaailmassa jotenkin niin kuin se lähtökohta on aina se positiivinen ja myöskin halu löytää sitä asiakkaasta positiivisia puolia. Voi olla, että on tiedossa, että sieltä tulee nyt vaikkapa semmoinen henkilö, jonka kanssa on ollut vaikka edellisellä kerralla vähän erimielisyyksiä tai on ollut jotakin vaikeuksia tai haasteita, mutta se ei tarkoita sitä, ettenkö mä voisi suhtautua positiivisesti siihen, että mä voin häntä auttaa. Tämä on hyvä Sorry. poldattu kysymys että millaisen onnistuneen lopputuloksen haluat tapaamiselle. Ja tähän kannattaa myös käyttää hetki aikaa, kun lähdetään sitä ennen tapaamista olevan orientaatioon. Ja siinä kohtaa niin jotenkin, että hei, että meillä on vaikka nyt se 30 minuuttia aikaa tai 60 minuuttia aikaa, mitä se teillä onkaan varattuna häntä varten, niin mieti etukäteen jo, että mihinkä tunnetilaan sä haluat päättää sen kohtaamisen. Et jos sillä on, niin ladataan vaan sitä semmoista, että nämä ja nämä on niin tekemättä ja tonnakkaan en ole päässyt ja tämäkin on ja on tämä kyllä vaikeaa, niin siitä on hankala lähteä siitä tilanteesta sitten vahvistamaan sitä omaa toimijuutta. Mutta jos sä niin teet sen valinnan etukäteen, jo, että hei, että mun tavoite on, että hei, tunnen päästä tämän asiakkaan toiveikkuus on lisääntynyt. Mä oon pystynyt olemaan läsnä. Me voidaan katsoa toisiamme silmiin ja hymyillä. Ja meillä on se yhteinen ajatus, että hei, tämä menee eteen. Tästä tulee vielä hyvä juttu. Niin sillä on valtavan voimautava vaikutus sen asiakkaan oman toimijuuden vahvistamiseen. Sitten hän alkaa näkemäänkin eri tavalla vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia. Eikä se ole vaan sitten, että no sitten odotellaan taas tämä seuraavaa aikaa ja käydään tsekkaamaan tämä tilanne, että missä me taas sitten ollaan. No, isoja asioita sinne oman mielentilan valmentamiseen ja sitten se, että miten asiakas itse pystyy ottaa sitä koppia. Tämä on iso homma. Ja sitten tämä hymyasia. Jos teette etänä töitä, niin ihan voi sanoa, että kannattaa harjoitella tätä, että tuijottaa ruutua ja hymyilee. Se tuntuu typerältä kotona tällaisia harjoituksia tehdä, mutta on aivan eri asia asiakkaalle. En tiedä, oletteko miten kamerat päällä. Me taitaa olla aina kameroiden kanssa. Mutta jotenkin se on niinku tärkeää, että hymyilet. Ja vaikka olisit puhelimessa, niin kyllä se hymy sinun äänestä kuuluu. Sillä ei menetä mitään sillä hymyillä, mutta parhaimmassa tapauksessa se ihan suorastaan riisuu aseista. Mä muistan tähän liittyen
Tästä on jo monta vuotta aikaa, kun mulla oli ELY-keskus oli tilannut tällaisia niin kuin, työllisyyspalveluille tällaisia intensiiviuravalmennusryhmiä, ja näitä ryhmiä tuli sitten tuonne mun pieneen toimistoon. Niitä tuli 10 kappaletta kaiken kaikkiaan, eli aika monta ryhmää, ja mä en koskaan tiennyt, että ketä sillä tulee. Mä en tiennyt mitään muuta kuin, että kuinka monta henkilöä siihen oli ilmoittautunut ja minkä nimisiä. Ei mitään tietoa taustasta eikä mistään muusta kuin, että tiesin, että aika moni heistä oli pitkäaikaistyöttömiä. Ja mä päätin silloin, että se, että heidät on niin kuin työkkärin toimesta lähetetty mun vastaanotolle tämmöiseen ryhmävalmennukseen, että heidän pitää myös niin kuin innostua tästä ja että meille tulee tästä mukavaa. Ja mä olin heitä hymyillen vastassa aina tuossa toimiston ovella ja toivotin jokaisen tervetulleeksi. Ja tiedostin sen, että kun me käytiin sitten semmoinen kierros siinä alussa läpi, että minkä takia kukakin on tullut tänne, niin siellä aika moni vastasi, että no kun työkkäristä pakotettiin, semmoinen perusvastaus. Ja mä ajattelin, että kyllä tämä hymyksi muuttuu vielä. Ja mulle oli aina sitten semmoinen riemuvoitto se, kun sen ensimmäisen tapaamiskerran jälkeen nämä kyseli jo, että hei, että milloin on seuraava kerta. Ja jotenkin tämä oli positiivinen yllätys ja onpa mukavaa. Ja palaute olikin tosi hyvä siitä. Ja sitten muistan vielä, kun siitä käytiin sitten tämmöisiä jälkipalavereita, niin vähän niin kuin kyseltiin, että no mitä siellä niin kuin tapahtui? Että mitä siellä niin kuin teit siellä? Et miksi nämä oli näin kauhean niin kuin innostuneita ja motivoituneita nämä työnhakijat? En mä niin kuin osannut vastata siihen. Koska meillä ei ole Marianan kanssa teille semmoista niin kuin mitään kikkakolmosta antaa, että nyt tästä se motivaatio kaatuu sinne asiakkaan päälle. Mutta nämä asiat, mistä me nyt puhutaan, vaikkapa se hymyn valitseminen, silläpä onkin aika iso merkitys. Ehkä se on just se kikka kolmonen. No joo, totta. Ja tuosta hymystä sanon vielä sen, että meillä on tarve myös saada hymyjä. Kyllä. Se on sen merkki, että minua katsotaan ja minut hyväksytään. Ja silloin kun se hymy on mukana siinä, niin hymy on sellainen, että se riisuu aseista. Se ei herätä vastustusta. Ja silloin vaikka me puhutaankin vaikeistakin asioista, mutta jos mulla on ystävälliset silmät ja mulla on sitä kohtaavaa hymyä, niin silloin alkaa tapahtua asioita. Että ne vie eteenpäin. Se ruokkii aivoja löytämään luovempia ratkaisumalleja, että me otetaan mukaan sellainen positiivisuus. Ja jokainen meistä kyllä tunnistaa, milloin se on semmoista niin kuin väkinäistä feikkiä, niin sehän ei toimi. Mutta jos on valittu asenne, että mä kohtaan ystävällisin silmin ja hymyilevällä kasvoilla, kohtaavilla kasvoilla, niin silloin meillä on edellytykset, että asiat lähtee eteenpäin. Joo, ja siis tämähän on meihin ihan sisään kirjattu tarve, että jos mietitte vaikkapa kehityspsykologian puolelta tutkimuksia vastasyntyneistä ja vastasyntyneiden tarkkaavuudesta, niin pienen vauvan katsehan suuntautuu hymyileviin kasvoihin. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoista, sit, jos ollaan vaikka nyt tässä etämaailmassa, kuinka paljon me tuijotetaan niitä mustia ruutuja täällä kuvaruudulla, niin kuinka paljon miellyttävämpää on aina katsoa sitä oikean ihmisen oikeaa hymyä. Siksi esimerkiksi meille on tässä meidän kouluttajadynamiikassa tärkeää, että me koko ajan katsotaan toisiamme tässä, ja mä näen Marianan hymyilevät kasvot tuolla koko ajan. Kyllä. Ehkä neuvolasta muistatte semmoisia keltaisia pallonaamoja, missä oli mustat pisteet ja se hymy siinä ja punaisella pohjalla, niin vauva tarvitsee hymyä. Ja missään ei ole sellaista tutkimusta, että jossain ikävaiheessa tämä tarve lakkaisi. Että meillä on siihen tarve. Okei, jatka vaan, mulla vähän ääniprakaa. Joo. Sitten tämä huomioiminen, eli se, että meidän tämä ohjaustyökalu on virittäytynyt siihen kohtaamiseen, niin silloinhan me osataan tehdä oikeita huomioita ja havaintoja tästä asiakkaasta. Ja siellä saattaa olla erilaisia tarjoumia. Siellä saattaa olla joku sellainen lause, mitä ehkä ollaan aloittamassa, mutta se katkaistaan. Siellä voi olla jotain taukoja jossain kohtaa. Ja me tehdään niistä paremmin silloin havaintoja, kun meillä on se yhteys rakennettu siihen asiakkaaseen.
jolloin me voidaan sitten vaikka sanoa, että hei, tuossa kohta mä huomasin, että sä olit jotain miettimässä, niin ymmärsinkö oikein ja haluaisitko jatkaa tuosta vielä, että tuo mua jäi kiinnostamaan. Eli sellaista niin kuin tarkkaavaisuutta, läsnäoloa, herkkyyttä, havaita näitä tarjoumia. Ja toi on hirveän tärkeä toi kommentti tuossa, että kysy, älä oleta. Eli miten mä sanotan niitä omia kohtaamisen juttuja. Niin sä olit varmaan just sanomassa tuossa siitä sun kesän harjoittelusta. Ei, vaan että niin sä olit tuossakin sanomassa jotakin, että kerrotko vielä, keskeytinkö mä sut tässä. Jatkatko vielä tuosta, tuo mua jäi kiinnostamaan. Tai sitten voi olla, että ei, nyt mä huomaan, että tämä herkistää tämä asia sua. Mikä tässä sua herkistää? Eli annetaan tilaa tämmöisille asioille siellä, ja sieltä voi tulla joku tosi iso asia sitten, joka auttaa meitä menemään eteenpäin. Mutta että tämä on varmaan just semmoinen virittäytyminen, että silloin kun me ollaan stressissä ja kiireissä itse, niin meidän on hirveän vaikea tehdä oikeita havaintoja, jonka takia onkin tärkeää, että me pidetään meidän ohjauksen työkalu kunnossa. No sitten tulee T-kohta, eli tue ja kannusta. Tässä olisi voinut olla vaikka myöskin tilannetaju T:n kohdalla, mutta tämä tämmöinen tukeva, kannustava asenne, läsnäolo, niin sanoa, että tätä voi liikaa tehdä. Eli aina kun on joku mahdollisuus kiittää ja kannustaa ja vahvistaa hyvää, niin tehkää se. Se voi olla joillekin meille täällä, ketkä ollaan nyt tässä samassa tilassa, niin voi olla joillekin tosi helppoa. Ja jos se on helppoa, niin mä sanon, että tuplaa annos. Jatka saman mallin, tee lisää. Mutta jos ei se ole sulle ihan tavallista, niin ala harjoitella. Koska se kannustava asenne, niin se auttaa jaksamaan ja se innostaa. Ja se todellakin se luo sitä positiivisen psykologian mukaan, se luo semmoisia niin myöskin uusia ratoja tuonne aivoihin. Se auttaa ongelman ratkaisussa, näkemään vaihtoehtoja. Ja ihan valtavasti se tarkoitus on niin kuin siinä, että se lisää sitä toiveikkuuden tunnetta. Ja se vahvistaa sitä toimijuutta, eli asiakas lähtee itsekin aktiivisemmin etsimään niitä ratkaisuja. Ja silloin kun mä joskus aikoinaan opiskellut coachingia, mä oon 4 vuotta sitä opiskellut erilaisten opettajien ohjauksella, niin ihan ensimmäisessä koulutuksessa oli, että aina kun asiakas jotain sanoo, niin kannustetaan siihen perään. Se tuntui hirveän teennäiseltä minusta, että se tuntui todella teennäiseltä, että ai joka lauseen jälkeen, kun pitäisi mun kannustaa. No mutta kun mä rupesin treenaamaan sitä tietoisesti, niin mä aloin niin kuin oikeasti näkemään siitä, että hetkinen, tähän toimii. Ja se kannustaminen voi hyvin olla vaan sitä, että sä nyökkäät tai sanot vaikka hiljaa, just, no, tosi hyvä, jatka tuosta, tai peukkua sinne, tai wow. Et lisäät näitä ihan pieniä juttuja, vaikka se tuntuisi aluksi vähän niin kuin kömpelöltä, mutta harjoittelet sitä. Ja jos se tuntuu nyt hankalalta harjoitella heti asiakkaiden kanssa, niin kokeilepa työkaverin kanssa, vaikka siellä kotona. Mutta suosittelen, että kokeile, mitä tapahtuu, kun lisäät kannustamisen määrää. Tässä voi myös miettiä omaa elämää, jos olet jossain tilanteessa kaivannut apua, käynyt jossain, sanotaan vaikka, että etsinyt tietoa vaikka verotukseen liittyen tai puhelinliittymä tai itse muistan aikanaan, kun perustin yritystä, niin yritysneuvonta, tilitoimisto, miten tärkeitä asioita ne on, kun saa osakseen kannustusta. Et kun tuntuu, että on niin järkälemäisiä asioita selvitettävänä ja tuntuu, että ei ymmärrä mitään, niin sitten kun siinä on vastassa ihminen, joka sanoo, että no hei, että katsotaan yhdessä ja mahtavaa, kun sä oot päässyt jo noin pitkälle. Niin siitähän tulee semmoinen lisäboosti, että kyllä mä tästä selviän ja kyllä mä pääsen tästä nyt eteenpäin. Kyllä. Ja kiitos Palmgrenin Marko, sieltä antoi välitaputukset meille. Niin, kyllä. Onpa hyvältä. Me jatketaan.
Heti tuli lisää boostia. Joo. Ja just niin kuin tässä näin, hei, tämä toimii myös etänä. Ja on Mm, hyvä miettiä siinä, että kuinka mä voin viestiä kannustavasti, että kun ollaan tässä etänä nytkin, niin, tai sä mietitään sun työtä, jos sulla on etäohjauksia, niin mitä on sun tapoja viestiä kannustavasti? Ja jos mä niin kuin sanoisin näin, että on niin kuin vaihtoehto se, että sä oot itse siellä mustan ruudun takana ja asiakaskin on mustan ruudun takana, ja me ei käytetä mitään emoja eikä mitään muitakaan merkkejä, niin on tosi paljon vaikeampaa kyllä edetä. Ihan hurjan paljon vaikeampaa. Eli kokeilkaa, jos teillä ei ole näitä tapoja vielä otettu siihen matkaan, sanallisia juttuja, kameran käyttöä, hymyä, näitä erilaisia symboleja, niin kokeilkaa, tapahtuuko muutosta. Mä veikkaan, että tapahtuu. joo, ja tämä kameran käyttö etäohjauksissa, niin tästä me on pidetty myös koulutuksia jonkun verran, niin siellä monesti on vähän niin kuin ne esteet ja rajoitukset omassa päässä. Voi tulla ensimmäisenä sellainen ajatus, että no ei sillä asiakkaalla, ei se osaa, tai että ei sillä ole mahdollisuutta. Mutta esimerkiksi tämä Zoom toimii ihan kännykällä ja me tehdään etäohjauksia ihan jatkuvasti kaikenlaisten ja kaiken taustaisten ihmisten kanssa ja me ei tarjota vaihtoehtoja, vaan me sanotaan, että hei, tämä ohjaus pidetään sitten Zoomissa kamerat päällä. Mm. Sitten jos asiakas laittaisi, että en halua, niin sitten totta kai me joustetaan tilanteen mukaan, mutta vielä ei ole käynyt niin. Että kyllä ihmiset aika hyvin lähtee mukaan näihin juttuihin tänä Just päivänä. näin. Ja sit mä oon huomannut myöskin ammattilaisilla joskus, että ei, kun mulla on tukka niin huonosti, ei mä en ollenkaan varustautunut tähän näin, niin sanon, että se on ihan pikkujuttu, se joku, miten se tukka siellä nyt on, kun itikka Itämeressä, se kohtaaminen ja voinko mä lisätä jotakin meidän välisessä kohtaamisessa, niin se on se, mikä välittyy, ei se, että tukka on likana. Mm. Ja tuli tämä Tässä on, eli anna aika. Ja tässä on niin kuin tämä ajatus, mitä Leena on ottanut omaan toimintaansa. Eli sä ajattelet tätä ajatusta, että minä olen tätä ihmistä varten nyt. Ja houkutus on tässä myöskin, mitä mä kannustaisin teistä, että sanottakaa se. Se voi sanottaa siinä, että kun se asiakas tulee, sillä voi olla monta asiaa huolen päällä ja hyvinkin hankalia elämäntilanteita. Mutta tämä lause, mä oon täällä kuule ihan sua varten, niin se jo luo semmoista välittömyyden ja turvallisuuden tunnetta ja kasvattaa luottamusta, että hei, oikeastiko tuossa on nyt ihminen. Ja mä saatan sanoa ihan just ton saman lauseen ja mä saatan sanoa vaikka, että kuule, meillä on nyt yhteistä aikaa tässä kuule, kokonainen tunti. Että nyt mä oon sua varten. Niin sekin taas lisää, että meillä on tulee se aikaraami jotenkin, hahmotetaan paljonko meillä on yhteistä aikaa tähän varattu. 60 minuuttia. Niin sekin lisää turvallisuuden tunnetta. Eli koko ajan semmoinen ajatus siitä, että miten mä voin lisätä sitä meidän yhteyttä, kohtaamisen taitoja, mitkä on ne asiat ja tunnistat ne esteet. Jos mä sanon, että meillä on nyt tässä vain se 60 minuuttia aikaa, se on ihan eri asia kuin, että hei, meillä on ihan 60 minuuttia tässä aikaa. Äänenpainot ja sitten se asenne, se välittyy siitä. Ja sitten, miten mä avaan sen keskustelun? Onpa kiva nähdä. Ei hienoa, kun saatiin tämmöinen yhteinen aika sovittua tässä. Jotain tämmöistä pehmeitä lämmittelyä ja hei, nyt me ollaan sun asian äärellä. Nouseeko sulla heti mieleen joku semmoinen ajatus, minkä haluat tässä heti jakaa? Ja että luodaan sitä yhteistä kanavaa, yhteistä baanaa siihen auki. Ja sitten myöskin sitä, että kun sitä keskustelua on saatu vähän auki, niin miten me myös ylläpidetään sitä. Ja aina kun me tehdään jotain tämmöisiä välikommentteja tai lauseita tai sanotetaan, katsotaan, niin se kuulluksi tulemisen tunne, se vahvistuu. Ja silloin myöskin se toimijuus vahvistuu. Ja asiakas itse alkaa huomata niitä ratkaisuimalleja ja ehkä ensimmäisiä askeleitakin, että mitä kohti mennään.
mulla oli just tänä aamuna sellainen tilanne, että asiakas oli puoli tuntia myöhässä. Ja sitten hän tuli kovalla höyryllä tuonne toimistolle vastaanotolle. Ja mä olin jo vähän niin kuin siinä omassa mielessäni miettinyt, että voi että mitäs tästä nyt oikein tulee. Ja meinasin jo vähän ärsyyntyäkin, mutta sitten kun tämä asiakas tuli paikalle, niin mä totesin, että no hyvä kun tulit, meillä on nyt puoli tuntia aikaa. Ja katsotaan mitä ehditään tässä puolessa tunnissa. Ja asiakkaan oma ajatus oli, että hoi, mehän ehditään vaikka mitä, kun on noin asiantunteva ihminen ja sitten asiakkaana vielä tämmöinen ADHD-tapaus, niin ihan varmasti saadaan paljon aikaiseksi. Ja saatiinkin kyllä sitten niin kuin vauhdilla aikaiseksi, mutta oli semmoinen hyvä ja tarpeenkin sanottaa hänelle sitä, että nyt aikaa on tosiaan vain puoli tuntia, että ei sen enempää. No se kiire on läsnä olemisen vihollinen ja tämmöisessä, varsinkin tällaisessa tilanteessa, kun ollaan aikataulusta myöhässä ja mulla oli ehkä jo omassa mielessä ollut tiettyjä ajatuksia, mitä tehdään ja mä pudottelin niitä ajatuksia pois, niin vielä enemmän on tärkeää se, että ymmärtää sen, että no puoli tuntia, katsotaan mitä ehditään hätäilemättä. Että siinä ei kuitenkaan, se menee hukkaan se koko puoli tuntia, jos rupeaa sen kellon kanssa koko ajan höyryämään ja kiirehtimään, että kiire on läsnä olemisen vihollinen. No sitten on vielä viimeinen A, jossa kiteytyy oikeastaan nämä kaikki aiemmat jutut, se, että me annetaan aikaa ja ollaan läsnä, ollaan viritetty itsemme siihen läsnäolon tilaan ja arvostetaan sitä, ja ollaan kiitollisia siitä asiakkaasta, joka tulee, niin se tuo siihen asiakkaan kohtaamiseen semmoista arvostuksen tunnetta. Aina on hyvä pohtia, että mä saan antaa aikaa kohtaamiseen, mä saan tulla kohdatuksi, eli siinä niin kuin ollaan asiakkaan kanssa win-win tilanteessa. Arvostukseen liittyy myös se ajatus siitä, että tekee merkityksellistä työtä ja että se kohtaaminen, jonka kunkin asiakkaan kanssa saa, on merkityksellinen. Eli välillä on myös hyvä pysähtyä pohtimaan sitä, että minkä takia mä teen tätä työtä ylipäänsä, mikä tämän mun oman työn suola tai sokeri on, mikä minun työstä tekee minulle itselleni merkityksellisen ja miten mä näen sen mun oman työpanoksen tässä kohtaavassa asiakastyössä. Kaikista hienointa on tietenkin, jos pääsee muistelemaan niitä tilanteita, joissa oikeasti asiakas on päässyt eteenpäin tai että silmin nähden innostunut tai motivoitunut teidän kohtaamisen jälkeen. Ja viimeisenä tuossa, että mitä minä voin oppia tästä kohtaamisesta. Eli vaikka meillä on se asiantuntijaviitta meillä yllä, niin kuitenkin niin kuin siihen, se ei niin kuin poissulje sitä, etteikö joka ikinen kohtaaminen olisi myöskin meillä oppimisen paikka. Ja semmoinen, että hei, joka ikinen kohtaaminen voi jotain opettaa ja mä tiedän nyt jotain enemmän elämästä, ihmisestä, kohtaamisesta, mistä tahansa, niin kun on semmoinen tietyllä tavalla nöyrä, mutta ei nöyristelevä asenne, niin se myöskin on valmis ottamaan vastaan itse. Niin ja sitten se ei välttämättä tarkoita sitä, että pitäisi jotenkin ajatella samalla tavoin kuin asiakas tai niin kuin olla edes arvomaailmaltaan samaa kastia tai jotenkin niin kuin voi miettiä, että meillä voi olla erimielisyyksiä tai erilaisia näkökulmia asioihin asiakkaan kanssa, mutta silti voi arvostaa. Voi arvostaa sitä asiakasta ja pyrkiä auttamaan hänen tilannettaan. Muistan, mutta nyt tulikin sellainen mieleen joskus, kun itse opiskelin näitä coaching-taitoja ja oli, että no mitä sitten, jos se sanoo jotakin, se asiakas jotakin täysin käsittämätöntä, niin sitten tämä meidän kouluttaja sanoi, että aina on yksi asia, minkä voi sanoa. No mitä se on? Mielenkiintoista. Ja se kyllä toimii. Siinä, se ei ole mitenkään arvolatautunut se, että vaikka me oltaisiin eri mieltä, mutta voisit sen niin kuin siihen vetää semmoisen ässän hihasta sitten. Kyllä. Täällä
chatissa keskustelua käydään tuosta ympäristöstä ja siitä, että miten se vaikuttaa kohtaamiseen, se ollaan kahvilassa tai ollaan missä ollaankaan. Mä ajattelisin näin, että nämä kohtaamisen tematiikka, niin se ympäristöstä riippumatta on tärkeää kantaa takataskussa tosiaan, että olipa se paikka mikä tahansa. Jonkun verran on itse tullut tehtyä tuolla niin kuin kahviloissa. Valitsen kahvilan yleensä niin, että sen pitää olla hyvin rauhallinen. Toki, jos niin kuin käydään asiakkaan elämän asioita luottamuksellisesti läpi, mutta viihdyn kyllä ihan parhaiten tuossa pienessä toimistossa, jossa ollaan niin kuin ihan sulkeuduttu sen asiakkaan elämän äärelle. Kyllä. No sitten tällainen hyvän kohtaamisen 2 olennaista elementtiä. Ja tämä tulee niin kiteytettynä tuosta niin Helena Oomanin kirjasta. Helena Oomanhan on Mä voin laittaa sen tuonne chattiin. tutkinut hyvinkin niin kuin haasteellisia niin kuin kohtaamisen tilanteita, ja äärimmilläänhän tämä on ollut poliisien ja panttivanki, niin kuin, panttivankitilanteissa, että mitä silloin pitää olla niin kuin mukana, kun poliisi kohtaa näin vaikeissa kohtaamistilanteissa. Ja tätä kohtaamisen on pilkottu. Rupesin kaivaa tuolta, niin se näkyy nyt teille tuo. Kerro vaan. Ja sieltä niin kuin löytyi 2 asiaa siinä kohtaamisen tematiikassa, mitkä on niin kuin syytä olla matkassa mukana. Ja mun mielestä niin kuin nämä 2 asiaa, tämä suoruus ja myötätunto, nämä on sellaiset asiat, mitkä voidaan ihan hyvin, jokainen voi miettiä myös omassa työssään, että toteutuuko nämä 2 asiaa siellä. Että se, että vaikka meillä on niin kuin kuinka haetaan lempeyttä ja hyväksymään siihen kohtaamiseen, niin silti on, niin kuin se, että me osataan olla suoria siinä, että minkä asian äärellä me tässä nyt ollaan ja mitä nämä faktat tässä on ja missä tilanteesta ollaan nyt tähän tultu ja mihinkä ollaan menossa. Että me voidaan olla suoria, ei liikaa pehmennetä. Mutta meillä on syytä olla matkassa mukana myöskin myötätunto, että mistä elämäntilanteesta tämä ihminen tähän tulee ja mitä hänen elämässään niin on menossa, minkä ikäinen hän on ja mitä muita haasteita hänen elämässään on. Että me pystytään niin kuin ymmärtämään ja sitten pannaan nämä pakettiin nämä molemmat asiat, että hei, siinä meidän vuorovaikutuksesta kuuluu ja me voidaan osoittaa molemmat näistä, sekä suoruutta että myötätuntoa. Jos me ollaan pelkästään vain suoria, niin silloinhan me vaan luetaan, että hei nyt näin, ja tilanne on nyt tämä ja näin monta euroa nyt on tulossa, ja nyt vaan, jos et sitä tai tätä, niin sitten ei tapahdu sitä eikä tätä. Tai jos me ollaan pelkästään myötätuntoisia, ajatella näin vaikea tilanne. Joo, on se raskasta, voi että, voi, miten tässä nyt, kun mä ymmärrän, niin ei sekään niin vie eteenpäin. Liikasuoruus on sellainen, joka saattaa säikäyttää, se herättää vastustusta. Liika myötätunto, se ehkä ylläpitää liikaa sitä ongelmaa, tai minä itse kuormitun ohjaajana aivan liikaa siinä. Mutta kun mä otan nämä molemmat käyttöön, niin silloin meillä on kyky ymmärtää toisen asemaa, mutta myöskin me tuodaan ne oikeat asiat esille siinä. Nämä 2 matkaa. Mutta samalla meidän on hyvä tunnistaa se, että kun meillä voi olla hyvinkin haastava asiakaskohtaaminen, johtuen vaikka myöskin mun omasta elämäntilanteesta, ja mulla on se stressi päällä, vaikka se stressi syntyy siinä asiakaskohtaamisessa, niin todennäköistä on, että jompikumpi noista lähtee lipsumaan. Että se joko se suoruus sitten, niin kuin, että no joo, en mä nyt viittikään ottaa näitä asioita esille, kun mulla on tunnen niin valtavasti myötätuntoa tätä ihmistä kohtaan. Tai voi olla, että no nyt mulla lakkasi tämä myötätunto kyllä tästä toimimasta, että nyt kuule, tämä ja tämä asia on nyt näin. Niin tunnistat itsessäsi, kumpi multa ekana häviää silloin, kun ollaan tiukassa paikassa. Ja mitä sä voit tehdä silloin, kun sä teet tämän havainnon. Miten sä voit sitten lisätä sitä, mikä meinaa lähtee luisumaan.